Terve! Tuulivoima on energiantuotantomuotona kehittynyt viime vuosina nopein harppauksin. Siitä on hyvä keskustella. Tuulivoimaa ja työtä Suomeen. Miten hienolta kuulostava aihe. Muiden EU-maiden esimerkki osoittaa, että tuulivoima tuo kymmeniä tuhansia työpaikkoja. Suomessa tällä hetkellä yli 5,000 henkilölle. Mikäli rakentaminen pääsee jatkumaan hyvällä vauhdilla, työllistyneiden määrä kasvaa meilläkin nopeasti. Suomen tuulisuus epäilyttää monia. Yleisesti ottaen Suomessa tuulee hyvin, yhtä hyvin kuin Ruotsissa ja jopa paremmin kuin Saksan sisäosissa, mutta tuotanto luonnollisesti vaihtelee kuukausittain ja vuosittain. Modernit tuulivoimalat tuottavat sähköä tehokkaasti matalillakin tuulilla, nykyään suuruusluokaltaan jo Oulun kaupungin vuosittaisen sähkönkulutuksen verran. Talvikuukaudet ovat Suomessa selvästi kesäkuukausia tuulisempia ja tuulivoimaa tuotetaankin eniten juuri kylminä kuukausina, kun energian tarvekin on suurimmillaan. Kylmällä ilman tiheys on lisäksi suurempi ja energiaa tuotetaan enemmän. Ilmaston puolesta tuulivoima sopiikin Suomeen hyvin. Tekniikan ja markkinoiden kehittymisen myötä tuulivoima on yhä useammassa maassa osoittautunut täysin kilpailukykyiseksi tai jopa halvimmaksi muihin energiantuotantomuotoihin verrattuna. Alan syntyvaiheessa yhteiskunnan tuulivoimalle osoittama tuki ei mene suinkaan hukkaan. Vastikkeena saadaan puhdasta, päästötöntä ja nopeasti rakennettavaa energiaa, omavaraisuutta energiantuotantoon, halvempaa sähköä ja lisää sitä työtä. Kukapa ei olisi näistä hyvillään. Tuulivoimaloiden ääni on uudenlainen elementti suomalaisten ympäristössä. Tutkimusten mukaan tuulivoimaloiden ääni ei uhkaa terveyttä. Jos tuulivoima koetaan epämiellyttäväksi, voi se kuitenkin aiheuttaa stressiä, kuten mikä tahansa muukin epämiellyttäväksi koettu asia. Tuulivoimaloiden äänen leviäminen vaihtelee muun muassa vesistöjen ja maaston muotojen mukaan. Siksi sitä onkin järkevintä tarkastella aina tapauskohtaisesti. Tutkimusten mukaan äänen kokemiseen taas vaikuttavat voimakkuutta enemmän monet muut tekijät, kuten taloudellinen hyötyminen voimaloista, näköyhteys niihin ja asennoituminen maiseman muutokseen. Kuluttamamme sähkön määrä vaihtelee jatkuvasti, joten järjestelmän säätäminen ei ole vieras asia. Sään mukaan vaihteleva uusiutuva energia lisää myös tuotannon vaihtelua. Hyvillä sääennusteilla tuotanto voidaan kuitenkin ennakoida tarkasti ja muu tuotanto ja kulutus voivat sopeutua tilanteeseen. Säätövoimaa ei ole maailmalla jouduttu rakentamaan merkittävästi lisää, vaikka tuulivoimatuotanto on kasvanut huimaa vauhtia. Suomessa tuulivoimatuotanto voi tulevalla vuosikymmenellä jopa 15-kertaistua ilman, että uutta säätövoimakapasiteettia tarvitaan. Kiitos mielenkiinnostasi. Lisää tietoa saat osoitteesta tuulivoimayhdistys.fi. Pidetään keskustelua tuulivoimasta yllä.